ね。種ない。Koiran irti ja sitten heität sen mulle, kun kaksi kertaa levinnyt maata pitkin. Hyvä, ja kutsu vaan koiraa. Voit mennä suoraan siitä leikkimään koiran kanssa. Mene sinne niin kuin, että tossa talon välissä. Ja lähdet leikkimään koiraa ja puhu koiraa. Niin hei, tuonne päin. Tuossa tuossa rakennuksella. Ne vähän näkee. Siin, siin. Eli mietin, että minkä takia haluaisi laittaa täällä tai tuntikestiä. Niin, että sillä ei pisara tuonne pisaraan. Se ei välttämättä pysyttää teepaidaan. Sitten tunget housuihin tuolla teepaidan lattan tai tunget patukahousuihin.